Haluatko sinäkin pyöräilemään Saimaan upeisiin maisemiin? Saimaa by Cycle on yli 2000 kilometrin mittainen bikepacking- ja gravel-reittien verkosto pohjoisella Saimaalla. Tällä videolla esitellään, millaisia reittejä löytyy Keski-Karjalan alueelta. Itellä poljet Nightwishin synnyn maisemissa. Näet Pohjois-Karjalan komeimman kivikirkon. Rullailet Puhoksen vanhan tehdasyhdyskunnan halki sekä Suomen suurimman ja vanhimman lehtikuusikon, joka istutettiin 160 vuotta sitten laivanrakennuspuiksi. Tohmajärvellä reitit vievät sinut Kirkkoniemeen kesäkahvilaan, jossa maisema on kuin taulu. Akkalassa voit aistia perinteistä kyläidylliä. Pongatko Sepporädyn treenihallin? Wärtsilässä soratie kulkee aivan rajavyöhykkeen tuntumassa. Paikoin näet jopa Venäjän puolelle ja rajavartiotornit nousevat metsän reunasta. Saarion padolla kuulet luonnonvoiman ja ihmisen työn kohtaavan. Tohmajärven majoitusvinkkinä on itärajan helmen Glampin majoitus. Rääkkylässä taas tie kiemurtelee idyllisissä maalaismaisemissa, patoaltaiden ja järvien äärellä. Paksuniemen satama ja Koivuniemen camping kutsuvat pyöräilijän jäätelölle. Reittien varrella voit nähdä myös laiduntavia eläimiä, kuten hevosia, lampaita ja lehmiä. Kesälahden mansikkakierros johdattaa Sarvisalon saarimaisemiin usean mansikkatilan läpi. Lisäksi Kesälahdelta lähtee reittejä Kiteän ja Parikkalan suuntaan, joista voit tulla takaisin junalla. Hummovaarassa voit hurauttaa halaamaan Lönnruutin petäjää tai nauttimaan Lakonkankaan harjutiestä. Tsekkaa Saimaa by Cycle reitit tarkemmin bikeland.fi-sivustolta ja seuraa meitä Saimaa by Cycle somekanavilla.